Heippa kaikille! Tässä videossa purkitetaan vähän kalaa. Sitten meille tuli jo talvikin tässä. Tuli vähän jäätä. Ja tehdään sitten muita syksyisiä hommia täällä kotona. Tulkahan mukaan. Tuliko kalaa? Tulihan sitä. Kato. Tämmönen siika. Tuleeko siitä savusiika? Tämä menee savustamoon tänään. Joo. Mut sitten... Täällä on... Kato, sulla on vielä verkoissani. Niin, ne oli niin pahasti sekaisin siellä Tuulisella järvellä, niin ei niitä Tuossa oikein... on ainakin valtava tuo. Joo, niitä on 5 tai 6 No niin. tuossa. Niin ja siikoja kaikki. Niistä tehdään purkkikalaa. Niin. Tänään sitten tehdas pystyy. Purkkitehdas käyntiin tänään. Hyvä. Onneksi saatiin just ostettua uusia purkkeja. Niin. Hyvä. Ja sitten on taas tämä virallinen punnitus. Paljonko se on? Kilo? 445 grammaa. Jaa. Onko se isoin? Ei. Toi on isoin, juu, ei ollut mitään. Paljonko tää on tässä päällä? Onko se iso? Se mun mielestä ainakin vaikuttaisi. No hyvin lähellä. Kilo 425. Joo. On komeat kalat taas. On. Täällä oli tämä suolakala ja tässä on sitten purkitettavat. No niin, tämähän alkaa suomustuksella. Eli suomut pois. Ja nähdään siestä irtoaa helposti jopa näin isosta. Niin. Se menee näppärästi. Se menee hyvin. Täältä tulee lämmintä vettä käsinpesuun. Joo, hyvä. Näin on keli on melkein nollassa. Yöllä oli varmaan pakkasen puolella. Autoikkunat oli jäässä. Ne. Ja järvivesi katsoi äsken, niin 5,5 oli lämpö. Joo. Anna vähän suomuakin tulee. Oh. Vaikka ei olla suomulla. Kalan purkitus alkaa. No niin, sekoitatko sitten ainekset? Joo. Siellä on nyt sitten jo... Täällä on ketsuppia ja öljyä. Suolan kanssa pitää olla varovainen, ettei tule. Joo, että saadaan riittävästi. Ettei tule liikaa. Se on karsea, jos tulee liikaa. Sitten tulee... mustapippuri. Ja sitä ei voi koskaan olla liikaa. Vai mitä se on? Ei sitäkään. Tilit tulee vasta purkin päälle. Joo, sitten ei laiteta vielä. Harmi kun vispilä jäi.
No, nyt Onkohan parempi. Kyllä se sekoittaa, kato heti eri lailla. Katsotaan. Joo, ei tästä. Kuinka täyteen? Onko toi? Tää on sopiva. Ei tästä montaa purkkia tuu. Ei. Mut saadaan nyt jotain. Joo, päästänyt maissa. Yleensähän me laitetaan särkeä tai muikkua. Niin, näin on. Siikaan me ei olla laitettu koskaan purkki. Kaikkea muuta, haukea ja kirjolohta ja ahventa ei olla vissiin laitettu. No niin, viimeinen purkki lähti täyttymään. No niin. Mä laitan numeron vaikka tähän viimeiseen. Joo. Se on purkki numero 511. No niin. Ja laitetaan siihen. Sisi. Tää näyttää vähän hassulta. No niin, purkki koneeseen kiinni. Sitten ruvetaan pyörittää. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa niin käännetään tuo kannen reuna alas. Sitten tällä toisella terällä niin tiivistetään se tuonne alle. Purkki menee tiiviksi. Se näkee tuosta, milloin se on mennyt, ja se myös tuntee täällä sitten kokemuksen myötä. Ja sitten se on tiivis ja valmis. No, tällähän nyt voi mitä tahansa. Ei tarvitse olla kalaa, mitä vaan purkittaa. Lihaa voi purkittaa, kasviksia, mitä vaan. Voi tehdä omat hernekeitot, jos haluaa keittää isossa kattilassa. Sitten panee purkkiin ja sitten on tavaraa kun tarvii. Mutta niistä meidän kasviksista ei kyllä tullut häppösiä. Ei ollut, me kokeiltiin, mutta ei. Mutta se ei ole tietenkään. Ehkä maustaminen ja liemi. Sehän se niin. Se aina on se maustaminen siinä. No niin, ja nyt sitten kun purkit on kaikki suljettu, niin sitten otetaan painekattila. Tässä on meidän painekattila. Tänne mahtuu 12 purkkia kerralla. Tänne laitetaan purkkeja täyteen, tai niin paljon kuin niitä on. Sitten tämä kattila täytetään vedellä. Ja kansi suljetaan. Siitä tulee täysin tiivis. Ja kun tämä on painekattila, se tarkoittaa, että sinne tulee painetta sisälle. Ja silloin lämpötila nousee sen yli 112 astetta, mitä se pitää olla, jotta kaikki bakteerit kuolee. Ja tässä on ylivuotoventtiili. Tämä. Kun paine nousee riittävän suureksi, se rupeaa päästämään höyryä, eli painetta pois täältä. Ensin tätä kaasulla lämmitetään niin kauan, että täältä rupeaa tulee höyryä, eli että siellä on riittävästi painetta. Ja sitten pannaan kello käyntiin ja 45 minuuttia keitetään sen jälkeen. Ja sitten sammutetaan kaasu pois, kattila otetaan, upotetaan kylmään vesiastiaan, niin että suurin paine laskee. Ja sitten hetken kuluttua voi ottaa tämän
venttiilin pois ja sieltä tulee kuumaa höyryä. Ja sitten kun ei enää höyryä, niin sitten voi avaa kannen. Ja sitten purkit on valmiit. Kauan siinä täytyy pitää sitä, ettei heti ota pois? No ei. Siinä menee 50 minuuttia, niin lämpötila laskee sen verran, että ton kattilan voi avaa. Tosi ei sillä nyt niin kiirettäkään ole. Ja nyt kun meille tuli 12 purkkia. No ei tullut 12 tällä kertaa. Joo. Tullut kuin 2, 4, 6, 8, 9 purkkia. Niin. Mutta siinä on 9 purkillista, herkullista, itse tehtyä lihaa. Eli kaikki on itse tehtyä, paitsi tuo öljy, ketsuppi ja tuo peltipurkki. Hyvä. Rannasta saisi nyt vielä nuo kalusteet jo pois. Täällä ei tosi vielä näy mitään talven merkkejä. Veden lämpötila oli kyllä laskenut 4 asteeseen. Ja nämä laiturirappuset pitäisi ottaa pois. Tahtoo aina jäädä viime tippaa. Mutta se on sitten keväällä, kun jäät lähtee liikkeelle ja ne murjoo ne rikki ja vääntää laituria, niin parempi on ottaa pois. Tuossa, missä oli tuo ankkojen paikka, niin sinne on tullut nyt ihan hiekkapiitsi, koska vesi on laskenut niin älyttömästi. Ja kylmä aamu on tänään. Nyt seuraa ruusupapujen palkojen mittaus. Näitä ei montaa tullut, mutta tässä on pisimmät. Tämä on niinku 30 ja 36 senttiä on tää pisin. Aika pitkä. Ja tää toinen sitten, niin tää on 31. Mutta tämä se on pisin. Pisimmät viikset. On komiat viikset hakalla. Näistä tulee ensi kesänä sitten taas noihin kaariin ne kukkaset. Siinä on niin upeat punaiset kukkaset ja se kasvaa nopeammin. Nämähän on kasvanut nämä kasvihuoneessa. Ulkona ei tullut yhtään palkoa. Semmoinen. No niin, nyt se on sitten alkanut. Tää polttopuiden teko vuodelle 27-28. Ensimmäisen kerran olin tänään metsässä ja toin sieltä yhden kuorman sitten tullessani. Tässä on nyt näitä pöllejä, josta tehdään keittiöpuuta. Kaadoin siellä muutaman semmoisen vähän isommankin männyn, jotka oli vääriä ja surkeita, niin niistä tulee hyvää keittiöpuuta. Nythän nämä puut sitten mettästä tuodaan tänne ja pinotaan. Pinotaan tänne ja sitten keväällä kun lumet rupeaa sulamaan, niin sitten ne pilkotaan ja sitten ne saa kuivua. Osa kuivuu ulkona ja osa menee suoraan sisälle ja siellä kuivuvat muutaman vuoden sitten rakoliiterissä. Tänään on 17. päivä lokakuuta ja minun piti mennä vielä 1 kasvimaapenkki ilmaamaan tänään. Mutta kun mä menin, niin ei talikko uponnut enää maahan. Yöllä oli pakkasta 3,5 astetta. Niin ei onnistunut tänään. Ehkä se onnistuu sitten vielä joku
joku päivä. Siinähän sulla onkin iso puu. Oho. On iso pöllistä ja mennä jaksaa nostaa. No niin iso, ettei mennä tukkisaksi yltä. Näitä se on mukava poltella sitten puuhellassa. Kunhan vähän pilkotaan niitä. Niin, ensin. Tästä se alkaa nyt sitten ja viime vuonna, oliko samasta kohtaa suunnilleen aloitus? Joo. Ja sehän meni varmaan meidän pino sitten, rankapino, meni varmaan 20 metriä tuonne. No, rankapino menee tästä melkein tuonne asti, missä näkyy noita juurakoita tuolla. Niin. Sinne tulee Tuonne asti, niin. Sä otit liian isoja puita. Ja suurimmat mä joudun jättää sinne. Ensi kerralla mun pitää halkasta ne siellä, että ne saa mun Ne. niin isoja, että ne jaksanut nostaa. Mutta eikö sulla ole isompi kuin tommonen työkalu? Ei, kyllä tää on suurin tukkisaksi. Mikä Onko? Ei mulla kupinotavarasaksi. Ja tää on aina Mutta eikö toi ole se, mikä mulla on ollut? Ei. Eikö? Ei. Muistin vaan, että se on punainen, mikä mulla oli. Ei värin väliä, kunhan on punaa. Mm. Viime yönä oli pakkasta 6,5 astetta, niin nyt jäi puutarhahommat tähän. Onneksi sainkaan melkein kaikki sain. Ei jäänyt kuin ihan pikkuinen alue, kun mun piti ilmata. Nyt saa talvi tulla. Veneen tyhjennys. Tässä on jo jäätynyt tämä lahti, missä vene on. Ja veneessäkin on jo tässä takapäin. Oho. Näin paksu. Tämmönen Näytäpä reunaa tänne. 2 senttiä. Oh. 2 senttiä jo jää. Aikamoinen jää. Se tappi vai? Eikö se on toi... Hauen tappokapula. Niin, eikö toinen on tuo, Tää missä on koukku, verkkokoukku. Niin. Mutta on uskomatonta, että näin kauheasti veti jäähän. No kun 5-6 astetta on ollut jo pakkosta ja on Ne. täysin tyyni, niin se päässyt jäätyä. Ja tää on isompi järvi, tää ei ole meidän oma järvi, niin
No niin, nyt ruvetaan tyhjentämään. Tai mä oon jo tyhjentänyt suurimman osan. Jätetään tää vene tänne talveksi. Käännetään vaan nurin päin. Laitetaan lankut alle. Onko jäässä? Äkkiä se jäätyy. Sä valmistaudut jo talven aurauksiin. Joo. Kestä kauan, mikä ruvetaan auraa. Kyllä se on siinä. Postin katsominen samalla. Ei oo postiin tullut 3 kuukauteen. Ihan hyvä. Eikä tule laskujakaan. Ei tuu. 2 päivän talvi on nyt ohitettu. Ja silloinhan oli maa jäässä ja en päässyt tätä penkkiä ilmaamaan. Mutta nyt on taas maasulaa. Eli tässä oli ne avomaakurkut. Ja siinä on tuo mansikkamuovi, mikä on tosi hyvä. Vaikka muovia tietenkin kyseenalaista käyttää, mutta tässä näkee, niin tässä ei ole yhtään rikkaruohoa, koska siinä on se muovi ollut päällä. Ja nyt sen ilmaan ja laitan noin muovit takaisin siihen talveksi. Niin se on keväällä sitten siinä heti käyttökunnossa. Ja muovikki pysyy silkosena ja eikä ne pakkasesta mene miksikään. Puolet on nyt tehty. Ja sitten puolet on vielä jäljellä. Niitähän on tämmöisiä mä en tiedä miksi niitä englanniksi sanotaan tai suomeksi onko se edes mitään sen kääntövälinen nimeä, mutta tällä ihan perinteisellä, tai tää nyt on tämmönen latte, ei ole piikkikäs. Talikko, niin tällähän se sujuu hyvin. Ei muuta kuin jatkamaan.